Okei, nyt me voidaan ehkä niinku viedä tämä rinki loppuun, jos me aloitettiin tuosta niinku tietyllä tavalla värillisenä olemisesta ja sen määrittävyydestä ja kahlitsevuudesta ja muuta, niin sama kela räppiin. Tuntuuko susta, että räppi kahlitsee sitä, mitä sä saat olla? Ennen se kahlitsi, mutta en mä enää oikein sitä, mitä tietää. En mä niinku, se tietyn vapaus. Et kyllä sitä mietti tosi paljon, mitä saa sanoa ja miten sen sanoo ja tälleen, mutta nyt ehkä just taiteessa, joo, totta kai vastuu. Tämä on myös tämä, että ei voi ihan mitä tahansa. Että totta kai, joo, voi sanoa mitä tahansa, mutta totta kai niin kuin siinä vaiheessa pitää kantaa tietenkin vastuu, niin kuin se platformi mikä on. Ja just se, että mä ymmärrän sen mun ääniä, jos sama se, että mä laitan statuksen tai jonkun tonne someen, niin se on eri asia se, että joku tyyppi, jolla vaan on niin kuin pari seuraajaa, niin että se vastuu totta kai siihen, niin joo, kyllä mulla se, mä oon aina mennyt kohti sitä vapautta, että kun esimerkiksi vai se, mikä tää läppä, että Madlib oli tehnyt ton, oliko se Freddie Gibbsin levy, kun se oli sanonut, että se oli tehnyt iPadin. Ja sit aitopäät oli ihan silleen mitään, että sä oon MPC-tä käyttänyt ja kaikkea tällaista näin. Niin ehkä myös se käsitys taiteesta tavallaan, että jos se saa tehtyä sillä iPadilla saman tuloksen, mitä se olisi silloin aikoinaan joutunut plärää jotain vinskoja, niin kuka sä oot sanoa, että sun tapa tehdä taidetta on väärin, niin. Jos sun tapa tehdä aitopäisyys on aina ollut mulle vähän vaikeeta. Taidetta on oikein, niin et ehkä vaan tota kautta. Ehkä se aitopäisyys pois ja enemmänkin silleen, että kuka määrittelee niin. Sen, niin kuin, että mikä on oikea tapa tehdä ja mikä on niin kuin väärä tapa. Että silleen, että ehkä siitä tavallaan päässyt vähän. Ehkä just se, että I would like to see that spider. Tiedätkö, että ehkä sä voit tehdä noin. Että okei, että sä saatat kuvia ja sulla on sellaiset työkalut nykyään, että sä voit vaan joku filterin heittää, kun ennen piti joku photoshoppaa monta tuntia ja käydä koulut ja tälleen. No, sun tapa tehdä on väärin. Te saatte saman tuloksen, okei. Ja sä oot silleen, että toi tekee väärin, koska. No, kyllä säkin varmaan tekisit, jos sulla olisi noin työkalut. Joo, ja siis jos mulla olisi iPad ja mun ei tarvis mennä niitä vinyyleen niin. Plaraileen, niin kyllä mäkin varmaan käyttäisin. Niin sen takia jotenkin ehkä vapautuneemme miettii tosta taiteesta, että ei ole niin sanotusti oikea tapaa tehdä. Silleen, että enemmänkin se, että ja varsinkin rapissa se, että niinku on jotenkin, että joku sanoo, että mitä sun pitää tehdä. Mun mielestä koko räppihän pohjautuu nimenomaan siihen, että keksitään keinoja tehdä. Jengi ei osannut soittaa, jengillä ei ole varaa soittimiin, niin ollaan vanhoista soul-levyistä niin otettu drum-loopeja, missä on niin rumpu, mitä on vaan luupattu ja niihin räppäilty. Sehän on vaan, niin kuin räppihän on nimenomaan ollut se, että keksitään keinoja. Niin, one way or mitä ikinä resursseja niin, on käytössä. Niin, mitä ikinä. Ja nyt me ollaan yhtäkkiä siinä pisteessä, että sä oot silleen, että koska toi mumble-räppää ja toi freestylas vaan ton värssyn ja mä kirjoitin tätä 3 kuukautta, niin ton tapa tehdä ei ole niin. Niin, aivan. Mä olin jotenkin tosi fiiliksi silloin muutama vuosi sitten, kun tuli se putki, että jengi rupesi sämplää Teimin palaa rapissa. Että oli silleen niinku Uus-Seelanti, niinku kitaranörttijämä, ja sit yhtäkkiä sitä rupesi näkyyn kaikessa kitkudeissa ja kaikkea tollassa. Niin se oli mun mielestä aina jotenkin tosi siistiä. Mut sellainen vapaus vaan. Vapaus, se on se. Koska sitä on niin paljon oman päässä, sitä kyseenalaistaa koko ajan, koska just se, että se on just se kirous, että koko ajan niin tiedostaa myös tosi paljon, niin on myös koko ajan tuolla sellainen, että impulsee koko ajan, musta tuntuu, että mä oon tosi sellainen, että tuolla kadu havahtuu koko ajan, niin kuin, että joku ajaa pyörällä ja on niin tiedostaa, että on tällainen ihminen muutenkin, niin yrittää ihan tietoisesti myös välillä vaan silleen, pakko vaan niin sulkea tavallaan, että se on tää kirja, mikä tää nyt on. Mikä tää Art of Not Giving a Fuck? Subtle Art of Not Giving a Fuck. Et mun mielestä oli tosi, mä digasin siitä tosi paljon, koska mun mielestä self-help-oppaa toi yleensä just sitä, että, tai mitä mä niinku jotenkin mietin, että self-help, mitä mä en ole ikinä tavallaan päässyt niihin ineen, on ehkä se kela, että
siihen tavallaan vähän mennään sitä kautta, että mitä sä et oo ja mitä sun pitää olla. Niin, joo, että sä et oo, että tavallaan niin kuin, tätä kohti pitää mennä, niin sit samalla se kertoo vähän silleen, että... Se tekee taas uuden vankilan. Niin, sä et oo, että se on vaan sellainen ajatus niin kuin loopi niin sanotusti. Sä et oo, okei, että mun pitää olla tää, jotta mä voin olla tää. Niin, sen takia mä digasin tosta tosi paljon, koska se oli niin kuin, että se käänsi sen vähän niin kuin silleen, että jätä turhat asiat pois. Että just se, että mä, just siinä on se esimerkki, että se, että mä menen tonne kauppaan ja myyjä oli vähän töykeä ja sillä oli vähän huono päivä, niin jääkö mä miettimään sitä koko päivän, että niin kuin, vai onks mä vaan silleen, että hei, tää on pieni ongelma, mä niin kuin voin niin kuin tästä näin ja keskityn ehkä, koska niitä asioita, niitä impulsseja, niin kuin mä sanoin, että mun tulee muutenkin niin paljon niitä impulsseja, niin mun on pakko jossain vaiheessa vaan karsii, tiedätkö, ehkä tää nyt oli vaan huono päivä ja mä en nyt aio pilaa mun niinku muuten niin, tämän suhteen. Ettei kanna sitä. Niin, mutta ehkä toi on just vapaudessa, niinku vapaus tuntuu kiinnostavan nyt vitusti jengiä, niinku tunnistan itseni siitä myös, mutta ehkä vapaudessa on kaikista lohdullista. Balilehtiin vapautta. Mitä? Bali on nyt ollut aika mä en saa kiinni siitä, että kun jengi menee nyt Balille, niin meneekö ne sinne siksi, kun siellä on paljon suomalaisia, vai meneekö ne sinne vaikka siellä on paljon suomalaisia? Mä en saa. Mutta vapaudessa on mun mielestä tosi lohdullista se, että se on loppujen lopuksi tosi paljon oman pään sisällä. Joo. Että niin kuin meillä on vituusti rakenteellisia ja kaikkia muita asioita, jotka tekee siitä vaikeampaa, tekee siitä vittumaista ja kaikkea, mutta vapauden tunne on tosi paljon työstettävissä niin kuin sisältäpäin. Kyllä, kyllä. Joo, ja sitten ylipäätään se, niin kuin se määrittelee sen vapauden, koska musta tuntuu myös, että on tosi paljon... Tämä kapita, että meillä on tosi ne unelmat, mitkä meillä on, että se on paha, niin kuin mitä se resonoi tähän kapitalistiseen maailmaan. Että just se, että onko sun unelmat just sitä, että mulla pitää olla tämän verran rahaa, jotta mä voin. Sitten kun mulla on tämä, tiedätkö, onko ne niin kuin oikeasti vaan tällaisia niin kuin kapitalistisen maailman luomia niin kuin silleen, että ilmiöitä, vai onko ne oikeasti silleen, että onko sun onnellisuus oikeasti siitä, että sä saat sen rivitalon, vai onko sun onnellisuus siitä, että vittu, että me ei nyt... Sä et tarvii sitä rivitaloa. Me ei vaikka sinne terapiaa tai jotain mieluummin, tiedätkö? Ja sit kun sä saat sen rivitalon, niin oot sä silleen, ei vitsi, että mulla on vielä tyhjä olo, vai oot sä sit silleen, niin, että... Tollaisiakin asioita pitää, että onko se mitä telkkari niin syöttää meille, se self-help, että tää sun pitää olla, jotta tälleen, vai onko se nimenomaan se toinen self-help, joka on niin kuin nimenomaan silleen, että hei, elämä on raadollista, mutta sä voit ehkä tehdä tästä niin kuin kaikesta ei tarvii ottaa niin itseensä, että on vaan isompia ja pienempiä ongelmia. Ja... Joo, tuntuu koko ajan, että niin kuin punaisena lankana vahvistuu semmoinen niin kuin odotuksista kieltäytyminen tai kyseenalaistaminen. Mutta kaiken tämän keskellä armollisuus se on myös se on niin kuin itseä ja muita kohtaa. Herkkyys, armollisuus ja... Tietynlainen henkisyys ja et ollut tosi itsekäitä vuosia, ollut tosi paljon liiku minä, ollut tosi liiku, että ollut vähän silleen, ollut pakko, niin ollut vaan pakko vähän silleen kääntyä itteensä silleen, okei, että kaikki tämä mitä mä pelaan niinku ulospäin, niinku se liittyykin sieltä, mitä niinku tuon sisällä on, niinku, et se niin sanotusti, mun mielestä mä oon aina digannut, nyt mennään taas. Jene Aiko ja Drakein biisistä. Mikäkään biisi se oli? Mutta Jene Aiko laulaa siinä kertsissä. Mun mielestä se on aina niinku ollut hyvä, että mitä se heittää siinä. I love you enough for the both of us. Joo, mun mielestä se on niinku, yeah, Gradio täällä kuottaa lyrikseen. Mutta mun mielestä aina, mä muistan, niin kuulin sen ekan biisiä silloin, kun se laini tuli, niin mä sanoin, oi vitsi, toi niinku tuntui jossain syvältä. Että niin, niin kuin mun pitää niin kuin rakastaa itteni kahden ihmisen tähden silleen, niin vahva tavallaan tämän pitäisi olla silleen, että just tuossa podcastissa oli, että se on vähän se sama kela, kun ollaan koneessa, kun tulee nää, jos paine tippuu, niin tulee nää happimaskit, niin tulee se, että laita itselle sekana ja sitten laita vaikka sille skinille, koska jos sä laitat sille skinille, niin voi olla, että jos sä päässä ottaa itselleen, niin ehkä just toi, että sit kun on tavallaan täällä kunnossa, niin sit myös se peilaa niinku ulospäin. Sit oli myös tällainen podcasti, oli myös tällainen just ajatus, että kun on tällainen, mikä se on, kun laitetaan niinku lasei tälleen sellaiseen pyramidimuotoon ja sit siihen päällimmäiseen. Niin sittenhän kun se on niinku overflowing se päällimmäinen, niin sittenhän ne muut saa. Tai se oli tosi mielenkiintoinen aihe, käsiteltiin pelkästään niinku rahaa ja tälläs näin, että mitä enemmän tai siinä oli sellainen kela, että mitä enemmän rahaa sä saat,
sitä niin kuin tuplaantuu tavallaan se ihminen, mitä sä oot. Et jos sä tavallaan oot ollut sellainen alun perinkin, joka niin kuin anteli ja se tälleen, niin se voi olla myös, että sä jatkat sitä. Että se jotenkin, ehkä välttämättä aina, mutta mun mielestä se oli ihan mielenkiintoinen kela tollasesta, että et overflow, niin kuin pitää saada se overflowin, että et muutkin saa sitten. Niin. Et joku sellainen, ei nyt siis, tää nyt on, voidaan mennä niin kuin tosi syvällisesti tähän kaikkiin anekdootteihin ja kaikkiin tällaisiin, mutta semantiikkaa ja sun muuhun, mutta sillä että... Joo, mun täytyy kyllä niin kuin viime vuosi, joka oli taloudellisesti niin vaikea, niin mä kyllä kiitän sitä vaikeutta siitä, että mä tajusin myös, kuinka vähän mun niin kuin silleen onnellisuuselämässä on kiinni rahasta. Niin, et siinä vaiheessa, kun mä pääsen rauhaan sen kanssa, että että mulla on nyt paskatilanne, mikä on parasta, mitä mä voin tässä tehdä, niin yhtäkkiä mä niin kuin löysin jotenkin hirveästi enemmän niin kuin elämänlaatua ja elämän onnellisuutta lisääviä asioita, joilla ei ollut mitään tekemistä rahan kanssa. Joo, just näin.